Ajattelen sinua nuorena poikana isäsi kuoleman jälkeen. En tiedä, onko minkäänlaista kosketuspintaa. Yli 300 vuotta. Erottavia asioita on niin paljon. Mutta tämän näen. Tie opintoihin sulkeutuu sinulta. Veljesi on tehnyt arvostetun väitöskirjan Joutsenen laulusta. Sinäkin haluaisit tehdä jotain suurta. Kohtalo ohjaa sinut Kuusamoon ensimmäiseksi kruunun nimismieheksi. Teet työsi nuhteettomasti. Ostat 2 tilaa asiansa sotkeneelta sotkamolaiselta. Tiesit varmasti, että hän oli perustanut tilansa saamelaisten talvikylän päälle. Heitä oli vielä silloin Kuusamossa. Heillä oli ollut omat käräjänsä, lautamiehensä ja tuomarinsa sekä samaaninsa. Niiden vaikutuksen Enosi edeltäjä Gabriel Tuderus oli yrittänyt tuhota. Samanlainen tapa ajatella, elää, sopia ja nähdä maailma oli hävityksen kohteena. Sitä kutsutaan nykyisin kulttuuriseksi kansanmurhaksi. Mutta silloin Ruotsin kruunu oli antanut asuttajille huomattavia veroetuja ja vapautuksen sotapalveluksesta, jos he muuttaisivat rajaseudulle. Samalla siellä asuneet liikkuvat asukkaat piti työntää kauemmaksi. Sinun tehtäväsi oli selvitellä näiden asuttajien riitoja, ja sinun oletettiin asettuvan asuttajan oikeuden puolelle saamelaista vastaan. Kenties vielä muutamia kertoja saamelaiset toivat oikeuteen omia asioitaan. Kanteita metsiään polttavia asuttajia vastaan. Tulihan karkoitti metsäpeurat. Olisitko tehnyt tämän kaiken, jos olisit tiennyt sen vaikutuksen? Hävittänyt toisen kansan ainutlaatuista tapaa olla ja elää. Veljesi Benediktus ei koskaan kuullut Joutsenen laulavan. Sinä näit ja kuulit. Tässä Kantoniemen ja Haukiniemen välissä jäällä virittelit rautoja joutsenten pyytämiseksi keväällä, kun ne vasta odottelivat pesäpaikkojen sulamista. Kuulit elävänä niiden huudon. Tunsit sen voiman. Näet niiden elämänikäisen uskollisuuden. Kenties tiesit Joutsenista jotain sellaista, mitä veljesi ei koskaan voinut ymmärtää. Kenties tiesit myös, että saamelaisessa perinteessä lintu oli se, jonka uskottiin vievän kuolleen sielun ylisiin. Sinun kirjeesi Ruotsin kruunulle oman tilakauppasi puolustamiseksi johti siihen, että saamelaiset menettivät aiemmat maaoikeutensa. Siitä ei tehty sopimusta. Kruunu päätyi vain pitämään saamelaisten maita ominaan, ja omia maitaan se saattoi antaa tilallisille ja myydä. Pian sinun aikasi jälkeen saamelaiset katosivat Kuusamosta kokonaan. Sanovat, että esi-isien pahat teot kostetaan aina 7. polveen. Minä olen sinun jälkeesi 8. polvi. Yritän ymmärtää tekosi vaikutuksia ja sitä, mitä minun olisi tehtävä tämän tietoni kanssa. Sinä sait tahtosi läpi kirjoittamalla. Olit niihin aikoihin Kuusamossa yksi harvoista, joka osasi kirjoittaa ja puolustaa asiansa. Sanan voima. Se on löytänyt myös minut. Olen kirjoittanut tarinasi. En tiedä, mihin saakka se kantaa, mutta luotan. Veljesi Benediktus kirjoittaa näin teoksessaan Joutsenen laulusta.
Olaus Magnuksen tiedetään pohjoisten kansojen historiassa maininneen, että joutsen on muuttolinnuista viimeinen lähtijä, ja sen nimenomaisena tehtävänä on surra auringon kuolemaa. Joutsenet kokoavat lähtöä varten joukkonsa, ehdottavat lähtöä lämpimämpiin maihin ja sekoittavat ylistykseensä Kaijoa sen kesän lyhyydestä, jonka ne saivat vierailla ihmisten sulana. Joutsenen kaula on korkeanlainen ja ylhäälle kaartuva, jotta se ulottaa laulunsa parhaalla mahdollisella tavalla Jumalansa korviin. Platonin Faidonissa mainitaan Sokrateen suusta seuraavasti. Laulavathan joutsenet muulloinkin, mutta kaikkein eniten ja voimallisimmin silloin, kun ne tuntevat kuolevansa, sillä ne riemuitsevat päästessään sen Jumalan luo, jonka palvelijoita ne ovat. Koska joutsenten jalous on niin suuresti ihmismieltä kiehtonut, muutavat kuolevaiset sankarit ovat joko pelosta tai urotyönsä hetkellä kuvitelleet voivansa muuttua itsekin joutseniksi. On katsottava toinenkin syy, josta ihmispolo voi ansaita joutsenen nimen. Joutsenen tiedämme muuttavan paikkaa keväisin ja syksyisin. Ja keskuudessamme onkin sellaisia kulkijoita, joita jatkuvasti rieputetaan paikasta toiseen niin, etteivät he sielultaan ehdi juurtua mihinkään. Niinpä he saattavat kantaa sielunsa kätköissä kodinkaipun ilmaisematonta lauluaan. Tai korkeintaan päästä siitä vain muutamia törähdyksiä. Mutta kun heidän kuolemansa hetki tulee, ja he lopulta saavat ummistaa sekä silmänsä että korvansa, nouseekin heidän huuliltaan ihana laulu kaiken tuskan päätteeksi Jumalan korviin.